Talvi ja pimeys tekee tuloaan. Mutta se tarkoittaa sitä, että päästään kuvaan vihdoin tähtiä hyvin. Mä tulin tänne Säkylän mökille hieman kuvailemaan ja eräilemään tänne lähimaastoihin. Iines ja Milo pääsi myöskin reissuun mukaan. Aina mukava tulla mökille, oli sitten talvi taikka kesä. Mä vaan toivon, että tulisi muutama pilvetön yö, että saadaan hyviä timelapse-videoita kuvattua noista tähdistä. Noissa hommissa voi tulla pikkasen kylmä, joten piti taas varustautua uusilla vaatteilla. Joten tää video on kaupallinen yhteistyö Revolution Racing kanssa ja multa löytyy tommonen alekoodi teille jaettavaksi. Tällä kertaa takkina mulla on tämmönen Flex Down Jacket. Tämmöset untuvat takit on super lämpimiä talvella ja tuntuu mukavan kevyeltä päällä. Tuo untuva tuolla takin sisällä eristää ja pitää kyllä lämpimänä. Tää kyseinen takki sopii just sopivasti tämmösiin nollakeleihin ja pieniin pakkasiin ja kestää myös tikkusadetta. Löytyy myös monta isoa taskua. Hyvät tämmöset käsitaskut ja sit täällä on vielä kaksi tämmöstä povaritaskua. Mulla sitä kamerasälää on aina mukana, joten mä oon tykännyt näistä Revolution Racing vaatteista, kun näissä on oikeesti paljon tämmöstä toiminnallisuutta. Täältä alta multa löytyy tämmönen bivouac hoodie. Tää on semmoista tosi joustavaa materiaalia, joten tän kanssa on oikein mukava liikkua. Tuntuu pehmeältä päällä ja pitää lämpimänä. Tosi sileitä materiaalia ja tän ei pitäis nukkaantua tän hupparin. Sit jalasta multa löytyy highball pantsit ja nää on kevyesti fleece vuorattu ja on tosi pehmeen tuntuiset päällä. Oikein lämpimät housut ja nää sopii hyvin just talviurheilulajeihin, koska nää hylkii vettä ja näissä lahkeissa on myös semmonen vetoketju, että nää saa vedettyä esimerkiksi monojen tai luistimien päälle. Sivusta löytyy myös ilmanvaihtovetoketjut. Ollaankin just sopivasti suunniteltu pientä laskettelureissua kavereiden kanssa tälle talvelle, joten nää tulee varmasti käyttöön myös siellä. Näissä on tosi syvät reisitaskut molemmilla puolilla ja näissä on myöskin ehkä vähän korkeampi vyötärö, mikä on kyllä hyvä plussa tälleen talvella. Sitten kädessä mulla on tämmöset Revolution Race Outdoor Glovesit. Meinaa näpit jäätyä siinä vaiheessa, kun pitää säätää jotain metallista jalustaa tai kameraa pikkupakkasella, kun nää on aivan jäässä ja hyvin on pystynyt kameraakin säätää, vaikka on ollut nämä hanskat kädessä. Mun koodilla vinkare15 saatte 15% alennuksen kaikista normaalihintaisista tuotteista ja se on voimassa 20.11. asti. Videon kuvauksesta löydätte kaikki linkit ja lisätiedot näistä vaatteista ja kannattaa itsekin käydä kurkkimassa, mitä kaikkea sieltä Revolution Racing sivulta löytyy. Eiköhän pakata kamat ja lähdetä kohti erämestoja. Voisin vielä nopea näyttää, minkälaiset kamerasysteemit mulla on noitten tähtien kuvaamiseen. Nykyään videokuvaamiseen mä käytän enimmäkseen tätä Sony A7S3. Siinä mulla on tällä hetkellä 20mm 1.8 laajakulmalinssi kiinni. Erittäin passeli tähtien kuvaamiseen ja hyvä vlogaamiseen myös. Sitten mun kakkoskamera on Sony A7S3. Mä itse käytän tätä enimmäkseen valokuvaamiseen. Siinä on nyt kiinni mun yksi uusi linssi, Sony 14mm 1.8, ja etenkin tuosta valovoimasta on kyllä paljon plussaa tähtien kuvaamiseen. Näistä molemmista löytyy semmonen intervalometer-ominaisuus, mä en ole ihan varma mikä se on suomeksi, mutta tarkoittaa siis sitä, että se ottaa tietyn väliajoin sen valokuvan. Semmoiseen löytyy myöskin tämmösiä niin kuin kauko-ohjaimia, missä pystyy säätämään saman asian sille, että se ottaa vaikka yhteensä 500 kuvaa 10 sekunnin välein. Jos sulla on vähän vanhempi kamera, niin sille varmasti löytyy kyllä tämmönen erillinen kauko-ohjain sitten. Tällä itse asiassa pystyisi ottaa vaikka puolen tunnin valotusajan, jos haluaisi pistää ton vaan tosta pohjaan, niin se ottaa niin kauan sitä kuvaa, kun sä itse säädät. Mutta tää on nyt jäänyt vähän vähemmälle käytölle, kun näistä löytyy se sama ominaisuus sisään rakennettuna. Ennen kuin lähtee kuvaamaan ja miettimään, että mihin sitä oikein lähtisi, niin voi tsekata tämmösen Light Pollution Map. Tää kertoo sen, että kuinka paljon sillä alueella on valosaastetta. Esimerkiksi kun katsoo tuota Uudenmaan aluetta, niin se on aivan tommonen punainen taikka valkoinen, eli tuolla ei paljon tähtiä välttämättä näe taikka kuvata. Me ollaan itse nyt tommosella vihreällä alueella, katsotaan, että kuinka paljon meille nyt tulee sitä valosaastetta niin sanotusti, mutta tämmönen joku sininen taikka ihan tämmönen tyhjä alue olisi paras sitten, ei tuu sitten minkään kaupungin valot niihin kuviin. Sitten mitä voi katsoa, niin ehkä avaruussään, näkyykö vaikka revontulia, niitähän olisi hieno kuvata. Ja sit kuukalenteri kannattaa tsekata. Paras hetki tähtien kuvaamiseen on tämmönen uuden kuun aika, eli silloin se kuu on aivan pimeä. Meillä valitettavasti taitaa nyt olla tämmönen puolen kuun aika, joten voi olla, että se kuu vähän häiritsee meidän kuvailuja. Sitten tietenkin ihan sää pitää tsekata, että onko pilvetön taivas ja ylipäätään hyvä keli kuvailuun. Se, että nämä kaikki tavallaan osuu yhteen ja on täysin otolliset
olosuhteet, niin se on yllättävän harvinaista. Yleensä se on se sää, että on liian pilvistä. Ja itsekin kun asuu tuolla pääkaupunkiseudulla, niin sieltä pitää aika paljon ajaa jonnekin, että löytää semmoisen paikan, missä ei ehkä sitä valosastetta niin hirveästi ole. Koska ne kaupungin valot kyllä todellakin näkyy niissä kuvissa. Pitäisi varmaan tonne Lappiin lähteä jonnekin kunnon kuvausreissulle. Siellä todennäköisemmin näkee myöskin niitä revontulia. Itse asiassa olin jo yksi päivä vähän testailemassa näitä mun kamerasysteemejä meitsin lähimaastossa. Ja sielläkin kyllä näkyy revontulia ihan pikkasen semmosia himmeitä. Kyllä niitä voi siis nähdä tuolla pääkaupunkiseudullakin, mutta todennäköisemmin jossain tuolla vähän pohjoisemmassa. Nyt on aika lähteä ensimmäiselle tähtisafarille. Tällä hetkellä näyttää kyllä itse asiassa aika huonolta tähtien kuvaaminen. Täällä on todella pilvistä nyt tällä hetkellä. En ole ihan varma, nähdäänkö me yhtään niitä. Ainakin säätiedotuksen mukaan ne pilvet saattaa tästä väistyä. Tuolta toi kuu itse asiassa vähän pilkottaa. Nyt on semmonen niin kuin, ei ihan puolikuu, mutta ehkä yksi kolmasosa kuu tuolla taivaalla. Se varmasti kyllä valaisee tämän maiseman heti, jos se sieltä pilkottaa. Katsotaan, saadaanko jotain jänniä valoilmiöitä tuosta kuun valosta, mutta mun pitää pistää tähän joku pikku leiri pystyyn myöskin. Mä otin semmosen pienen retkituolin mukaan, niin mä pystyn tässä samalla istuskelemaan ja kuuntelemaan jotain äänikirjaa, vaikka tää on aika tylsää puuhaa sitten loppujen lopuksi. Ja onneksi pistin kunnolla vaatetta päälle, koska voisi tulla aika kylmä muuten. Välillä sitä kyllä miettii, että onko tää nyt sen arvosta, että tuut tänne suolle keskellä yötä istuskelemaan tunniksi taikka pariksi. Täällä nyt joku 2 tuntia vaan kuvaillut. Tää on aikamoista istuskelua ja vaatii kyllä kärsivällisyyttä. Heti kun ne pilvet tosta katos, niin alkoi tulemaan todella kylmä tänne ja varmaan ollaan kohta pakkasen puolella. Ihan hyvin tässä nyt on silleen kuitenkin saanut ajan kulumaan, kun on kattellut samalla jotain videoita ja pelaillut kännykällä, niin ei siinä mitään. Hieno tähti taivaskin saatiin tänne. Mä oon nyt kuvannut 13-15 sekunnin valotusajalla. Jossain tunnissa saa about 10 sekuntia sitä timelapsea kuvattua. Todella tunnelmallista puuhaa. Pari kertaa mulla on alkanut kuumottaa täällä keskellä yötä. Kuulunut joku ihme rasahdus tai joku kummallinen ääni, niin mä oon ajatellut, että tuleeko tänne joku hemmetin eläin. Tää on vähän jännittävää kyllä olla yksin keskellä suota. Mä oon käyttänyt näitä mun otsalamppuja siihen, että mä oon vähän niinku valaissu tota maisemaa myöskin. Ihan todella himmeellä laittanut sen päälle, mutta mä ehkä tarvisin semmoisen pikku LED-paneelin, mikä valaisi vähän tasaisemmin sen maiseman. No voi rakkaat! Mitäs te ootte täällä oikein touhunut? No mitäs te ootte täällä touhunut? Mitä se? Mitä kämmenet? Aika hullu! Pitää kyllä olla varovainen tämän kameran kanssa, kun tulee kylmästä, koska saattaa olla jotain kondenssivettä tulla, että pitäisi varmaan viiä jossain pussukassa tää tonne sisälle. Mitä sä Ines kyttäät koko aika? Jotain hyvää pitäisi nyt saada heti. Kyllä jotain hyvää nyt pitäisi koko aika saada, hei. Tossa kävi just niin kuin mä vähän pelkäsinkin, elikkä mun toinen kamera, niin siihen kennolle, siis siihen kennon päälle tuli semmoista kondenssivettä. Vesi jotenkin tiivistyi siihen. Ois nimenomaan pitänyt tuoda toi jossain muovipussissa sisälle. Taisin kyllä ihan itse tehdä tässä jonkun virheen nytten, miten mä näitten kanssa oikein menettelin, joten olkaa varovaisia. Tuokaa muovipussissa sisälle nämä kamerat. Kyllä tää ihan kunnossa on, mutta mun pitää toi kenno tosta jotenkin järkevästi saada putsattua. Tossa kun tulin tänne mökille takaisin, niin kävi pieni läheltä piti tilanne, nimittäin mä näin eka
hirven, silleen ehkä jossain 15 metrin päässä, kun mä ajelin. Mä olin silleen kyllä varuillani jo valmiiksi, koska mä lähdin noita tähtiä kuvailemaan, niin mä näin tuossa pellolla jotain elukoita. Näin eka vähän kauempaa, että siellä meni hirvi siitä tien yli, ja sit kun mä tulin vielä vähän lähemmäs, niin yksi hirvi hyppäsi suoraan siihen auton eteen. Niitä sä et vaan näe niitä, kun on just siinä kohdalla. Kyllä mä pystyin reagoimaan siihen ihan ajoissa, mutta loikki jossain muutaman metrin päässä mun autosta. Ihan hemmetin iso hirvi vaan siinä loikki menemään. Mikä siinä onkin, että se tie pitää ylittää just silloin, kun siitä menee joku auto. Mä ajoin siinä hässäkässä tämän mökin ohikin ja mä luulen, että Milo ja Iines on pitänyt täällä niille jotain kahvihetkiä. Mitä hirveyksiä te olette täällä tehnyt hirvien kanssa? Mitä ihmettä täällä on tehty? Kyllä nyt venyttelee poika, voi voi voi. Kyllä nyt venyy, kyllä kauhean hyvä veny. Voi voi. Onko sä haluisit koko aika tänne pihalle? Onko mitään parempaa kuin olla pihalla? Koko aika pihalla pitäisi olla. Mitäs sä nyt oot sit vailla? Joo, siellä on hyvät herkut. Niitä pitäisi saada sit koko aika. Ei se nyt toimi niin. Toinen vartio jääkaappia ja toinen vartio pihalle koko aika. Täällä on herätty uuteen päivään ja kone ruksuttaa kuvia valmiiksi. Tässä nyt on eksporttaamassa 700 valokuvaa tosta toisesta kamerasta. Ja varmasti saman verran on tuolla vielä muuta eksportattavaa. Tavallaan kyllä tekis mieli hommata uuskin läppäri, mutta vitsi nää maksaa nää MacBookit niin paljon. Ne uudet vissiin on ihan hyviä kyllä tämmöseen niinku videoeditointiin. Tällä koneella menee kyllä ihan sika kauan aikaa saada yksikin tämmönen timelapse niinku rentattua. Täällä on edelleen aika viileä. Onneksi on Milolla luola mukana. No onneksi ollaan semmonen luola siinä. On niin. Koirat on ottanut rennosti täällä ja Milo oli koko yön mun peiton alla. Musta tuntuu, että silläkin on vähän viileä täällä mökillä. Täytyy varmaan laittaa kohta sauna ja takka päälle täällä, niin saadaan pikkasen lämpöä tänne. Mitäs Iines? Onko mukavaa? Iines? Mitä Iines? Mikä se on? Hieno lelu. Pikkasen tuolta pilkottaa näköjään. Täältä on näköjään tää kasvisto kadonnut. Viimeis kun mä täällä kesällä kävin, niin tää oli aivan täynnä jotain lumpeita. Tosi nihkeä oli uida. Tavallaan vois tonne kokeilla heittäytyä. Saunan voisin kyllä nytten käydä laittamassa päälle. Toivottavasti illalla olisi taas tämmönen selkeä keli. Olisi tosi kiva käydä kokeilemassa uudestaan, ottaa noita kaikkea kivoja timelapse-videoita. Täällä on vaan niin rauhoittavaa ja koirat on ollut ihan fiiliksissä jälleen, kun ne on päässyt tässä vetämään kauheita rallia ympäri tätä mökkiä. Harmittaa, kun en kesällä ehtinyt tulemaan tänne kovin montaa kertaa. Aina sitä on mukamassa jotain kiireitä, vaikka tännekin ajaa jossain parissa tunnissa. Kyllä mä kaipaisin omaan arkeen tämmöstä luonnonläheisyyttä paljon enemmän. Olisi kiva muuttaa johonkin semmoiseen paikkaan, missä olisi koko aika yhtä rauhallista ja olisi luonto lähellä ja olisi paljon pienempi kynnys ehkä lähteä seikkailemaan tommosille luontoreiteille, jos semmoinen paikka olisi lähellä. Tai ylipäätään olisi mahtava, jos omassa pihapiirissä jopa olisi jotenkin kivoja maisemia. Mitä? Tulitsä tänne editoimaan munkaan? Tulitsä editoimaan mun syliin? Mä en kestä näitä koiria. Mulla tulee vaan niin hyvä mieli näistä tyypeistä. Paitsi sä oot kyllä vähän ärsyttävä välin Iines. Kävin tuossa kaupassa, ostin vähän lisää evästä ja tässä vähän pakkailen kamoja just. Mä ajattelin, että vois mennä vähän paistamaan makkaraa tonne laavulle.
Tuolla Säkylän harjureiteillä on itse asiassa montakin eri laavua. Mä ajattelin mennä jollekin niistä ja tietokone on huutanut ihan koko päivän, kun se on noita valokuvia rendereenyt tässä. Ja tää on aivan jotenkin jumissa tää koko tietokone. Ei täällä oikein pysty tekemään mitään sillä välin, kun tää näitä kuvia täällä renderöi. Mutta mitä sä oot tehnyt tänään? Putsaat sä korva, joo. Kiitos. Siis sä nyt vaan jäit siihen vai? Tää on niin mukava tää mun paita. Muistakaa käyttää Revolution Race koodia Inkari 15. Sherpa Hoodia. Ultimate lemppari. Melkoinen Spider Bro löytyi mun kengän alta. Mä oon näitä jo pari täältä löytänyt. Tämmösiä ihan hemmetin isoja hämppyjä. Ne on vähän tommosia kuumottavia ja pelottavia, mutta ei niitä oikeesti kannata tappaa, mieluummin vaan ja johonkin pihalle sit, jos se oikeesti kauhistuttaa, mutta ne on itse asiassa ihan hyödyllisiä täällä sisällä, koska ne syö kaikkea pikku öttiäisiä täältä ehkä sitten. Ei tämmöisessä pikku mökissä tämmöset hämpit haittaa. Kotona ehkä veisin kyllä pois, mutta en tiiä. Täällä ne syö noita kärpäsiä. Mihin mä sut nyt laitan? Olisiko siellä mukava? Tulin tämmöiselle kantolaavulle. Tossa itse asiassa olikin pikku hiillos jo valmiina. Tässä on selkeästi just ollut joku, koska tuolla oli vielä yksi semmoinen pieni punainen hiili. Täällä on siis ihan sika isot pöydät. Tänne mahtuisi tosi isokin seurue. Ja tässä näköjään on kolme tommoista grillausritilääkin. Ja tossa on toinenkin tulentekopaikka. Mä varmaan viritän nää kamerat kuvaileen taas timelapseja tänne jonnekin ympäristöön. Ja paistelen tässä makkaraa. Eiköhän pistetä tuli tonne noin. Mä otin omat klapit mukaan. Hienosti sieltä. Sitti. Ois täällä näköjään ollut klapejakin. Ihan hyvä varasto. Mut toisaalta ihan hyvä ottaa omat varmuudeksi mukaan, kun siihen oli nyt mahdollisuus. Näköjään vessakin löytyi. Ai vitsi, mä oon kaivannut tämmöstä laavussa istuskelua. Mä oon siellä laavulla ihan hirveen kauan hengaillu. Kattelin vähän sitä taivasta ja totesin, että no aika pilvistä. Joten en siitä sen pidemmälle lähtenyt. Oli mukava kyllä syödä siellä makkarat ja tulin tänne mökille takaisin saunaa lämmittelemään ja siis oikeesti toi sauna hits different, niin kuin nuoriso sanois. Harvemmin tulee käytyä saunassa, kun ei kotona oo sellaista. Tuli käytyä myöskin tuolla avannossa, ainakin siltä se tuntui. Kaksi kertaa kävin dippaamassa tuonne kylmään veteen itseni. Ekalla kerralla en meinannu uskaltaa sinne edes mennä, mutta tokalla kerralla sitten oikeesti lilluin siellä jonkin aikaa. Ja tulee kyllä siis niin hyvä olla, voi ettien, että. Kohta mä käperryn tonne luolaani, vähän niinku Milo on tehnyt jo tuolla. Siis mä haluaisin siis tommosen jättimäisen luolan, mihin itsekin vaan käpertyä. No sullahan on leikit. Keskellä yötä pitää vielä leikkiä. Tää ihmeen kumman pelinpitoa täällä keskellä yötä, kun täällä vippetti koittaa nukkua. Vanhus mummu. 10-vuotias Iines täällä leikkii. Peru. Istu. Up. Up. Noniin. Eikö tää leikkiminen voisi loppua? Ei kyllä yhtään huittas nyt leikkiä. Antakaa mä nyt hemmetti nukuu. Tää on noin kärttyneen, Milo. Missä sun huumorintaju? Tällä hetkellä taivaalla ei ole mitään muuta kuin kuun malo. Ja ihan hyvin pystyy täällä kuvailemaan. Okei, iso 320 000, mutta saa nyt ainakin jotain aikaan. Toi kuu on yli puolen kuun, joten se valaisee tosi paljon. Se vähän pilaa noi timelapset, mutta toisaalta se on ihan cooli myöskin semmonen kuuvalo siinä timelapse-videossa, mutta ihan niin selkeästi ei välttämättä niitä tähtiä saa sitten kuvattua, eikä pysty käyttämään kovin pitkää valotusaikaa, koska sit se ylivalottuu. Harmi, kun silloin ekana päivänä ei ollut tämmönen keli siellä suolla, koska mä en nyt enää uudestaan jaksa sinne mennä, ehkä joku toinen kerta sitten. Sen mä oon huomannut tässä, kun mä oon niitä säätiedotuksia kytännyt monta viikkoa jo oikeastaan, niin ne ei ole kyllä yhtään pitänyt paikkaansa. Tälläkin hetkellä täällä pitäisi olla pilviä, joten todella turhauttavaa. Kansii lähteä kokeilemaan ihan muuten vaan. Joskus mä vielä kokeilen semmoista niinku galaksien kuvaamista. Silloin niitä kuvia otetaan vaikka jollain 200 millisellä teleputkella,
vaikka joku 300 kappaletta yhdestä tähtirykelmästä 300 kuvaa tietokoneella jotenkin yhdistetään yhdeksi kuvaksi ja silloin ne kaikki galaksit saadaan näkyviin myöskin. Niitä ei ehkä saa niin hyvin tämmöisessä yksittäisessä kuvassa esiin, ellei ole sitten oikeasti tosi otolliset olosuhteet. Niistä löytyy YouTubesta tutoriaaleja, että miten semmoisia galaksi Andromeda kuvia oikein otetaan, mutta mä en ole siihen perehtynyt vielä ihan hirveästi. Mulla on tulossa pian semmoinen siisti slideri, mihin pystyy ohjelmoimaan myöskin timelapsen kuvaa, jolloin me saadaan myöskin semmoinen pieni liike tähän timelapseen. Se tulee olemaan ihan mielettömän siisti efekti. Tulit sä mua tökkimään, että hei, pitäisikö ruokaa saada, kun sä tulit hyppimään sinne mun taakse. Silleen, mitä sä täällä nyt pihalla vielä teet? Päästä mut sisälle nyt. Mun on aika viileä. Tämmönen mökkireissu tällä kertaa oli kyllä ihan sika mukavaa. Nyt pitää kyllä vaan lähteä kotiin editoimaan. Harmi kun tuo mun läppäri ei oikein jaksa pyörittää näitä mun videoita. Muuten mä viettäisin täällä kunnon etäviikon ja mökki höperöityisin. Kiitokset taas Revolution Raceille, kun piti mut lämpimänä tän reissun ajan. Ja muistakaa tsekata tuolta videon kuvauksesta se alekoodi ja linkit näihin vaatteisiin. Laitahan tykkäystä videolle, jos haluat nähdä tämmösiä eräseikkailuita lisää. Ja me nähdään taas ensi videoiden merkeissä. See you. Morning is.